Kotikalia uutteesta. Hyi vittu, kuulostaa kyllä pahalta. Mitä vittua semmonen? Ei saatana. Kotikalia uutteesta, että ei teet ole simaa vai? Mitä vitu simaa se on? Ei helvetti. Kokeile mun reseptiä. Mä suosittelen kovasti kyllä. Kokeile sitä oikeesti. No hyvä, että on katsonut tänne. Kiva kuulla. Joo, kyllä se näyttää hyvältä. Kotikaljasta. Huomenta, Jani Koskinen. Vittu, tää piskottaa vähän se. No ei nyt pikkupiskosta mitään väliä, niin no. Vahvaa kotikalia mitä tehdä. Niin joo, sä vaihtuu niinku simaksi. Mitä sä laitoit siihen sitten? Et sä muuttu niinku simaksi. Mitä sä laitoit siihen? Vittu, ei tää kyllä aurinkolasia tarvitte. Huomenta MP81:lle. Huomenta Sappille. Vittu, kun on kännis, niin huono toi näkö. Huomenta Sapille. Tuoksuupa hyvälle. Huomenta Houda. Vittu kun näkö Houda Rapti, morjesta. Vittu tänään piskottelee. No ei tänään ennostos ihan näin paljon piskottelua ruvannu. Tai luvannu siis. No vittu, ei tää nyt tämmösen pieneen piskotteluun hajoa, antaa olla vaan. Tai no hajotko jos hajoaa saatana. Vittua, kun mä välitän. Tää on muutenkin ihan vitusti hajoamassa tää puhelin. Ihan vitusti. Tää akku on ihan paskana. Voi perkele. Akku on ihan paskana, joo. No minkä sille voi? Ihan ymmärrettävää kyllä. Huomenta bossille.
Ai jumalauta, täällähän tuulee vähän se. Ja pieni sivumaku turpahiivasta. Olut hiiva. Entäs toi viinihiiva? Osaat sanoa, onko viinihiiva vai olut hiiva parempaa? Ja kaupan kotimaailmallista, okei joo. Ja sokeria sitten. Ja hieman makeaa. Palako prossia? Morissa maksa paskana. Morjesta, Stepro, I'm stuck, morjesta. Morjesta, Stepro, I'm stuck. Huomenna, eikö morjesta? Fiskuspäivä. No. Kylmää, ei oo kylmää, ei oo. Mukava lämmintä. Yhdentoista ja kolmentoista prossaa välillä. No ihan hyvät prossat mun mielestä kyllä, että kyllä se ihan tota semmoista keskiväkevää viiniä on joo. Ihan jees. Morjesta paskaa paperi.
Jaa, okei, okay, King Love, joo, okei, okay, okei. Okay. Ymmärrän. Jaa, kontenttia, okei. Okay. Morjesta, Mantarini ja Sorsa! On kyllä kaunista, joo. Perkeleen kaunista. En tiedä kyllä, mahdollisimman pian Venäjälle kyllä mun puolesta. Olisi hienoa päästä Venäjälle, saatana.
No, ainakin muutamaan kilometriin, kyllä. Menihän siinä joku, sanoisinko, että joku 100 euroa varmaan. Varmaan 100 euroa, joo. No mä join semmoisen melkein 0,5 litraa 37,5% mikä tuo on tota? Bacardia, valkoista rommia joo. Valkoista rommia joo. Morjesta, Mr. Tokmanni. On aika lailla kyllä. En mä kyllä semmoseen kestä yleensä vittu. saatana niinku pysty semmosia määriä. Melkein lähti tajuu kyllä oikeesti, herran jestas. Joo, mukava anonyymi apustaja, joo. Jees. Mukava kuulla. Jaa, oikeestikko? Kallein maa melkein. Herran jestas, voi perkeleen joo. Kyllä. Ja eikö oo vai? Karibika, vaaleaa rommia, pari desiä kaapissa, suomennos pois. No hei, vähän juomista sulle. Joo, taas päissään! Morjesta! Tero Tapio, joo, morjesta. Morjesta, kynsipala tuote on, morjesta.
No ei vitussa oo kiirettä sinne. Ei kyllä vitussa. Mä en saa sinne mene kyllä ennen. Me emme kyllä sinne. No niinpä saatana mantarisortsa, niinpä. Ja vitun mukavaa ja kiinnostavaa, kyllä, kyllä. On hyvin joo, tosi hyvin joo. Mä oon menossa oikeastaan vaan lenkille. Pieni tämmönen kierrätys ja siitä kotioon joo, kyllä. Tää vitu sataa oikeesti, sataa! Jestas! Ihme ennusteita! Huh. En oottanu olutta, vain rommia. Nollaan tarttuna joo. Kiitos Isipaa tuote. Hyvää yötä. Kiitos. Okei, joo. Hyvää käyttämistä sinne. Hyvää iltaa, kanasototuri. Mä oon kännissä. Joo, hyvää yötä Mantarin sorsaalle. Hyvää yötä. Kaikuuhan täällä joo. Linkille, kanasoturi. No en lenkille, mä oon menossa. Kyllä mä tästä rahaa teen silti. Oikeastaan en tiedä teinkö, mutta... Joo. No stress. Missä kone ja kaikki? Kaikki on varmaan kotona täällä Seinäjoella, kone on varmaan Honkajoella.
koskaan. En pidä koirista. En niin paljon kissoista ainakaan. No menee ne kuitenkin joo. Siikohan vaan tästä eteenpäin. Ja mä varmaan menen joo. Mä tonne nyt vitti mennä. Liian sateesta. Vittu kastuu. On kyllä märkää saatana. Paljon märempää kuin uskoin. Voi jestas. Koko ajan piskottelee saatana. En tiedä, kyllä soturi. En tiedä, mitä ne on oikee. Rakastellaan, joo, morjesta. Ja niin tuota. Okei. Kiva tietää joo. Huomenta Mikee! No en mä tiedä vittu, sataa täällä saatana. Sen verran. Pitäisiköhän jäädä sinne nuotiopaikalle, joka on lähellä. Vähän pitää sadetta. Mulla on täysin virtapankki mukana. No ei sanoisin niin kanasta toturi. Nää on sellaiset about paskat vaatteet, mutta vähän paremmassa päästä joo. No kyllä nääkin nyt käy siihen joo, kyllä tietysti. Mitä tää sade on oikee? Ennusteessa ei kyllä ihan luvattu sadetta. Se oli sinä ja sinä, mutta koko ajan on satanut. No aivan sama vittu. Aivan sama. Ajattelin nyt tehdä jotain, kun on vittu näin kännissä muutenkin ja aivan vitun sama. Onko halliska? Halliska vuorella kyllä joo, kyllä. Rakas ystäväni, juomista mukana ei oo kyllä. Vettähän vittu löytyy ihan kaikkialla. Tää vittu otetaan vettä vuotaa kaikkialla saatana sadevettä.
En mä näe. En mä näe. En näe kyllä. En huuda. En mä tiedä kyllä. Juu. Sitä se. En mä tiedä kyllä jäähpari, en tiedä. Okei, joo, kana soturi, joo, okei.
No niin, nyt saavuttiin nuotiopaikalle. Mä en näe kyllä yhtään mitään. Mutta kattokaa. Moro sosiikki. No kiva, kiva. On tää kyllä mukava polku joo. No kelpaa kyllä vittu kuntoilla. Tää on niin hyvä reitti. Senä, joo, on Senäjokea kyllä. Tää on tota Halliskanvuoren lenkkimaastoa. Täällä ei oo vissiin ketään. Kiva. Istutaan nyt hetkiseksi. Mä en tiedä tuleeks tähän ketään muuta, mutta nyt ei ainakaan sala niin vitusti. En mä tiedä, kana soturi. Tää tai siis, eihän ne oo täällä joo. Mä oon tässä vaan, Filo. Mikä vittu on kanis? Mikä vittu on kanis? Kertokaa nyt saatana äkkiä. Kiitos Hannes Luotla, kiitos. Kanajani, kanajani. No ei oo täällä. Joo, tekis mieli huutaa kyllä. No ei mä nyt makkaraa. Mä säästän ne tämän päivän ruokaa. Huuda pois. Jaa. Tämmöstä täällä on. Tarkan markan nukkuja en mä kyllä täällä olla. Tää on suklaata syöty. Onks tää valkosuklaata? Tää on maitosuklaa ja valkoinen suklaa. Tollasta. Missä kajakki? Kai se on kotona.
Jaa, painimassako? Voi jestas! Voi vittu! Entä kone? Jaa! Kai se hengessä on. Tai ainakin toivon, että on hengissä. Jestas! Mitä terveysongelmia? Huhhuh, olikaan. Huhhuh. Mä heräsin tuossa kello 20 aikoihin eilen. Kirjo lisää terveysongelmista. No terveysongelmat voi tuota todella pysäyttäviä. Jestas, siis niinku tyyliin vaikka toiminnanohjauksen ongelmat, ne vaikeuttavat niinku tavoitteeseen pääsemistä. Kusiummeen ongelmat vaikeuttavat kusemista. Voi vittu. Terveysongelmat voi tuota todella pahoja oikeesti. Morjesta Pelemalaan pormestari. Matkailuauto on varmaankin Karusaaressa. En mä tiedä mikä se vietii. Varmaan siepäin. Morjesta kotipoltto. Oikeastaan viime juomisesta ne on ollut tiistai, keskiviikko, melkein 3 päivää aikaa. Miksi pidit tipatonta? Terveellistä se on. Joo, kiitos palopormestari. Olkaa hyvä Pelemalan pormestari. Kyllä se jaksettiin vaan. Mä en kyllä ymmärtänyt,
Miten me jaksomme koko reissun ajan striimata? Jestas! Juu, oli kyllä kipeä joo. Morissa Lello. Mulla on juomat kotona. Missä kone? Honkajoella. No, mulla ei oo enempää kuppia. Vettä mä otan kyllä. Plus kunnon satsen ruokaa. Mulla on niin hyvää ruokaa. Makaronia sekavihannesta ja... lankkumakkaraa. Tiedättekö te tota... Oliko se nyt HK:lla vai millä? On semmoista lankkumakkaraa. On se vissi ihan ok nytte. Vissi se katedrikin otetaan pois vielä, joo. Ilmepsykoosit. Joo. Tee peruskannia. Joo, se on tyhjänä, joo. Kannattaa. Ainakin ennen nukkumista. Viimeistään silloin joo. Ei oo muuta kuin vettä. About 11/10. Tää on kyllä tosi kivan näköinen joo. Oi, chatti sekos. Pieni keskeytys. Morjesta, Harry Potter! Jaa, täytyy tästä lähteä eteenpäin. Tämmönen nuotiopaikka.
Tainu laavu. Tää on oikeesti laavu. On kyllä hulppeeta. Kestäs kun on kaunista. Aamu ja ilta. Mulle on aamu. Pitäisi kohta mennä vähän nukkumaan. Tämmönen pieni lenkki. Ennen sitä. Joo, tää on Hallilan vuorea. On kyllä vähän sateista, joo, kyllä.
perkeleen tupakkiyskää. Voi jestas. Pitää vähän taukoa kyllä. Ei ole löyty lukkoa, ei todellakaan löyty lukkoa. Mä en tiedä milloin seuraava reissu, voi jestas kun jännittää. Mä en tiedä yhtään milloin se on. Mutta pari päivää! Jumalauta, sijaan satanut pitkään! Jumalauta, melkein pari päivää kaatamalla! Yhteen putkeen, voi vittu kun on pitkä aika! Tää on nyt varmaan sellainen noin vuorokausi satanut silloin tällöin. Kinkylove. Voi nähdä, totta kai voi. Jokainen ihminen, joo, voi nähdä niitä, joo. Totta kai voi nähdä, joo. Hihna. Ai niin sä voit nähdä. No kyllä mäkin voin nähdä, joo, sori. Yeah.
Kiitos Harry Potter, kiitos samoin. Datanomi Jami, joo, mä oon Datanomi kyllä. Ei oo mitään. Kyllä, dykkäri joo. Laske liukumäestä. Ja tuosta. Onks tää muuta liukumäkiä? Onks se tuohon kaksi? Lasketaan kummastakin. Ja sä oot opiskelemassa datanomiksi. Hei, hyvää opiskelua sulle. Hyvää opiskelua. On kyllä märkä liukumäki. Ainakin tämä. Nyt kyllä kastu. Mennään vielä toisesta. Vitutaan sadetta, saatana. Joo, kiitti jalunapsu. No kyllä sitä on kastu. Kyllä ne kuivuu ne vaatteet. Mitenkäs tähän pääsee? No, mennään vaikeita reittiä. Kiitos jalunapsu, kiitos. Tikkaita ylös. Ja sitten... Mitä vittua? Mitä kun kävellä saatana tästä korkeudesta ton ylitte? Vissi. Miten mä pääsen tonne? What the fuck? Nyt on kyllä tasapainokoetuksella. Hui! melkein tipahari. Joo, kiitti jalunapsu, kiitos. Sitten liukumies taas. Tommosesta.
ne on ihan litimärkä. Yes. Vaatteet vaan kuivumaan. Vitu tää sade vaan lisääntyy. Onpa sopivaa. Voi vittu. Morjesta peruuta ok. Varotaan jo. Ui. Sade vaan lisääntyy, voi vittu, mitä helvettiä! Eikö sä pitänyt vähentyä? Ton ennusteen mukaan, voi perkele! Voi vittu! Ei mennyt rikki sentään! Perkele. Kiuas kauas. Morjesta, Marja, moi! Joo, ollaan fiiliksissä kyllä, joo.
Morjesta, Jerppo! Morjesta, Kroni. Sano roboidille terveisiä. Terveisiä roboidille. Sataa vettä, joo. Ja niin, niin pitkällä on märkää. Voi perhana, joo. Täällä on vähän vaihtelevasti märkää. Oikeastaan pitkä aika on satanut. Mutta taivas on ollut hyvin tämmönen niinku pilvinen. Kattokaa nyt. Morjesta, Juukeli. No nyt on kyllä saatana monen promilleen känni. Vähintään 3 promilleen känni. Kyllä, kyllä. Täällä on paljon fasaaneita. No, oli kyllä melkoisen hyvä Norjan reissu, kyllä. Aika mahtava. Onko putki päällä? Siis mä en oo rypännyt varmaan 3 päivää mä lasken. Heti kesäisossa lähti Morganskotiin. Siis tota, kyllähän oli vissiin juonut ennen reissuun lähtemistä, kyllä. Aa, joo, hän sanoi jotain, että oli liian hikkyä tai jotain. Kyllä, kyllä, liian hikyksi meni, joo, kyllä.
Kyllä, kyllä peruuta ok. Jos on aina on vähän semmonen valittava ja aika jämäkkä kyllä. Mä sanon palaa turpiini häneltä. Lapsesta asti, joo, kyllä. Kourakasa lenkki, kyllä. Semmosta lenkkiä. Onko paska irronnut? No todella hyvin joo. Herra koura, kyllä kyllä. Mr. Claw. Niinku siitä elokuvasta Valehtelija valehtelija. Mr. Claw. Tiedättekö? Milloin mun tulee ruokahaasteita? Tiedätkö, tekis mieli pitää ainakin se kananmunan syöntihaaste joskus noin viikon sisällä. Siis kun mä palaan näihin livestriimeihin, mä vedän sen. Mä olen 23-vuotias. Monta kananmunaa? Siis vähintään 20. Vähintään 20 keskikokoista kananmunaa! Morjesta, kivespussi! Näin on, sosik! Keitetty? No keitetty joo, ihan sellai kuvaks keitetty. No on kyllä. Kuvaks keitetty. Joo, powerbankki on tässä. 87%! Joo, tuli takaa, juu. Ja meidän Norjan reissu, mä ryppäsit. Jaha! Herran jesta, se on aika pitkä aika jo. Joo, joo! Vittu tää sataa! Miks helvissä huudat? En mä tiiä! Lopeta huutaminen saman tien! Okei! Yks yks kakkosta joo! Mitäs pampulat tulee kysymään, että mitä sä huudat siellä aamulla? No vähän vaan tota ääntäni käytän. On kyllä vauhdissa, joo! Pompulat vie suljetulle, kyllä vie joo! No juoksetaan, nyt ei sun pala matkaa enää! Palaa parempi vaan kävellä. Morjesta, Jäger! Ja iski Jerpon jäähylle. Kukas tää on?
Ketoa paistettu. Ja laitinkohan äsken jäähyllä vai joo? Saa huutaa joo. Täällä on mennyt jo hiljaisuus, saatana, katki! Jerpo vittuli ylempänä. No joo, niin vittuli varmaan. Kyllä, kyllä. Vittu, mä oon kännissä, en mä tiedä, saatana. Kohan nyt jotain teen. No stress, Oulis. Ei mitään. Elbow koukkia, joo. Huura niin perkeleesti! Kumpas tää on menossa? Mä oon menossa tonne Pajuluoman S-Marketille! Tässä Ruukintiellä! Tuolta keskustasta päin! No stress, joo! Kuvaa eteenpäin, joo mä kuvaan nytte! Piisami rotta, joo! Ja paljon on laihtunut, no kiitos kehusta! No ei kyllä tunnistakaan! Vihteellä ollut ilmeisesti, joo! Mihin nousta tässästä? No ei mitään, se on kiinni. Vielä seuraavat puoli tuntia, aika vähän aikaa. Mut mä menen kyllä saatana kotioon, mulla on siellä ruokaa sun muuta. Seinäjoen Tero on syntynyt, kyllä on! Mikä on millellä filolla? No aika positiivinen. Kiitos kysymisestä. Kivistunassa on auki jo 27. Ei sinnekään pitkä matka oo. No en mee huutamaan. Mä meen kotiaan nyt nukkumaan. Burgeri on, joka pännii, kysyy kananmunista, en mä tiedä. Morjesta on osama Pinorchi. Kyllä, kyllä, selväksi ensi. Vittu täällä sataa vettä! Näin on, Jäger! Oho! Oikein valvonut, joo! Kuvaan naamaa, joo, mä kuvaan nytte! Aika kaukana on, rakastaja! Varmaan ainakin pari kolme kilsaa sinne matkaa.
Mene aika lailla keskustassa päin! Niin, ja eri suunnassa joo, tuonne päin pitäis mennä takaisin päin. Monta kilsaa? Ole hyvä, sosiikki! Jaa, okei, patteri! Vittu, mulla on huono näkö! Ei mitään, jerppa! Aggressiivinen jumppatuokio. No mikäköhän sekin oli? Okei, Oulis. Kiitos vaan kehuista. Ja sadetanssia. Jerppo! Asento! Lepo! Eikä tule viuti! Asento! Tulee, tulee! Totta kai! Mikä se närtty täällä huutaa? Welcome! Muodostumaan järjesty! Jaa, poliisi vai? No voi perkele! Taakse! Poistu! Ei oo käyty armeijaa! Siviilipalvelus! On käyty! Taakse! Poistu! Kyllä tänään liikkuu, joo! Kyllä löytyy! Mä kerron hyökseni aina ääntä! No vittu, yöllä ääni käy enää! En mä ääntä aamulla käytä enää! No varmaan ihmetteli joo! Morjens, Glenn Stormwood! Kyllä, kyllä! Hullujen huutoa! Thank you.
poliisi ovella! No menkää jonkun ovelle sitten! Mä nukun saatana kämpässäni! Mahtuu ääntä joo! No kyllä laskee! Ei oo enää kuin 500 metriä kotio! Hiljaisuus on loppunut jo! Morjesta kahvi! Naapureille herätys. No, aika lailla joo. Käy herättämässä naapurit. En mä viitti enää siinä lähellä huutaa. Mä lopetan ne pikkuhiljaa. Hei, kiitos tosi paljon kaikille katsoneille. Jos pidätte videosta, heittäkää yläpeukkua, käytte tämmössä kanava ja näin edelleen. Ja erittäin hyvää huomenta kaikille. Kello on melkein 7 aamulla, niin erittäin hyvää huomenta. Torstai huomenta kaikille. Ja katsotaan viimeistään muutaman päivän kuluttua ensi viikon alussa. Pidän nyt vähän taukoa tässä. Morjesta kahvi. Morjesta Marjo moi. Kyllä, kunnon syöminen, uni, kyllä. Niin 13 minuutin saadaan huutaa niin paljon kuin jaksat, kyllä kyllä. Joo, kyllä kyllä muuttuu joo. Hyvää huomenta, Matti Puskahenki. Mutta joo, mä lopettelen tästä. Kiitos paljon katsomisesta. Toivottavasti piditte. Ja kuten aina, nähdään seuraavalla videolla. Heippa, heippa! Niin 7:00. Kyllä mun puolestani 6:00 on loppunut. Mutta joo, heippa vaan kaikille ja nähdään taas seuraavalla videolla. Viimeistään ensi viikolla. Heippa, heippa! No olkaa hyvä, Kinkylove. Kiitos.